Lukuvalmentajan tapaamista varten dekkarikirjasto on kyllä aivan ihanteellinen paikka. Tästä portaita alas ja sitten. Se on ihan oma soppensa. Hälinästä erillään oleva oma tilansa. Ja kun oven vetää takanaan kiinni, sen tunnelma sulkee sylinsä. Se on rauhallinen, kiireetön ja kotoisa. Se on itsessään täynnä kirjastotarinoita, hassuja ja kummallisia sattumuksia. Kirjallisia tapahtumia, kokouksia ja juhlia. Tuota kohta ikkunan takana avautuvaa kalliolaista mielenmaisemaa. Ja tietysti se on ihan täynnä kirjaston historiaa. Siis justiinsa sellaisia tarinoita, joita voi kertoa valmennettavalle kuin tuttavalle, että hän tuntisi olonsa rennoksi ja leppoisaksi. 20-vuotiaalle miehelle mulla on tässä kirjoja, joissa on maagista realismia, muuten vain jotain outoa ja sitten ihmissuhteita. Kirjojen kuvailut on järjestänyt tähän vihkoseen erilaisten teemojen alle ja teemojen mukaan myös jaottelen nämä kirjat pöydälle eri ryhmiin. Niin kuin tässäpä on vaikka pino ihmissuhteita. Valmiiksi olen jo laittanut pinot sarjakuvia maagisuutta todellisuudessa. Ja sitten tuossa vieressä on outoutta tai vierautta todellisuudessa. Näiden teemojen mukaan on ainakin minusta helppo lähteä kertomaan kirjoista. Tapaamisesta saa luoda kokonaisen elämyksen. Vaikka niin, että arjen ja valmennuksen väliin laittaa jotain lämmintä ja pehmeää, kahvin kanssa suklaata, teetä ja tietysti sympatiaa. Nonni, kaikki on valmista. Ihan aluksi kerron itsestäni ja siitä, millainen tapaaminen oikein onkaan. Ja sitten puhutaankin kirjoista, lukemisesta ja varmaan vähän elämästä ylipäätään. Tapaamisessa nimittäin 2 ihmistä kohtaavat toisensa. Siksi ainakin mulle on tärkeää uskaltaa heittäytyä mukaan, antaa jotain itsestäni. Olla vähemmän virkanainen ja jakaa enemmän kokemuksia. Olla enemmän läsnä ja vuorovaikutuksessa.